Anders. Siihen tulee yksi äijä. Sitte ei mennä. Menin vittu jo. Tänne tulee. Paras sun takaa tulee. Spräkki. Spräkki. Vittu, takaa tulee, takaa tulee. Tulee täältä nyt. Ruumil. Jusse. Paro. Tulee, tulee nyt. Hyvä. Hyvä. Äijä vetää siellä. Mä tuun, mä tuun, mä tuun. Nyt tulee kaksi äijää. Mä vedin nilkat. Tapoin. Oho. Johan tää on helppoa, mitä hittoa. Tää Brueni iskee ihan kivasti. Onks tässä vielä jengiä? On. Ja kun sä oot sinä, joka iskee, mitä? Kattele sä sinne päin, niin mä latailen tässä. Hyvä. Nice, hyvä makke, vittu vittu. Täällä on, sun snipulle ois käyttää täällä. Ei, tässä mun vieressä takana on äijä, kaks. Kuten mä tuun? Mene tässä mun, tulee nyt. Toinen tulee nyt. Niin saa tonne. Top. Ammupa tonne. Vaihe suunnasta. Otan. Pedit sinne jonkun levyks. Sun pitäis pelata useamminkin snipuil, bro. Se oli tää, minkä mä tiputin. Pistin vaan ton huovin päälle. Tai ei, on toisen huovi. Tuli! Tää nyt tulee kavereit. Mennäs ylös. Alhaalla on kavereit. Täällä on kavereit. Siinä on toinen. Joo. Se on tässä. Hyvä pre-pire. Hyvä. Hieno. Hyvä make. Okei, okay. Siellä vihreäs. Okei, okay. Vihreäs on edelleen. Heli, joo. Okei. Okay. Ei, tässä olisi kauppa, bro. Kauppa. Siellähän ne. Mitä hittoa? Miks se räjäytti mutki? Mulla ei oo enää pleittei. Tos menee! Kaksi ykkönen. Mulla ei oo enää plattoi tossa, kiitos. Jop, se tulee sieltä. Jop, se tulee siinä. Selfa. Pistän klusterin siihen. Tää on voitto. Nyt. Pakko sanoa, että multa ei mennyt kaikki ihan nappiin tässä, mut niinku äijä veti ihan vitu hyvän roundin. Joo, se tuntui siltä. Mä menin interrogeittaan tohon, kuten nyt näki tossa viimeisessä. Mut sun pommit tuli täällä, mut ei. Immortal. Kyllä. Äijä veti vitu hyvä. No ei, se oli niinku, se on 10-6, mut siis niinku 10-6, no ei se. Mä en tiedä minkä takia mä sain immortalia, kun mulla oli 3 redeploitakin. Redeploy tarkoittaa yleensä mun mielestä sitä, että mä redeployaan ja saat hengistä. Mä oon huomannut, että se
tuntuu tarkoittavan sitä, koska mun mielestä sä et kuollut kertaakaan. Aa, tosta vielä noikin skillit. No joo joo.